Tervetuloa! Tämä on ensimmäinen jakso semmoisesta sarjasta, mitä tässä olisi tarkoitus tehdä, kuin Fillu Hunters. Ja mä oon Aju ja mä oon Fillu Hunttaaja. Ja mikä tässä on idea? No idea on se, että meikäläinen tykkää kuluta divrareita ja kirjakauppoja ja ostella sieltä opuksia, niin tarkoitus olisi sitten vähän niin kuin muut jahtailee eri ohjelmissa vaikka videopelejä ja sarjiksia ja vanhoja tavaroita ja antiikkijuttuja, niin minä hunttaan tässä sitten kirjoja ja tarkemmin yleensä ottaen fillukirjoja. Eli tässä sarjassa saattaa olla myös välillä joitakin kaunokirjallisia opuksia, kenties silloin täällä on joku sarjakuvakin tai kenties joku elämänkerta tai muu, mutta pääpaino on kuitenkin fillukirjoissa, koska itseni tuo fillu eli filosofia niin sanotusti kiinnostelee. Ja lähtökohta on sikäli omalta osalta tässä ihan hyvä, että itse on hyvin utelias ja kaikki ne tavat, millä ihmiset on ylipäätään yrittänyt ymmärtää itseään ja maailmaa ympärillään, niin kiinnostaa, joten kyllä jos mennään ihan tieteen fillusta muinaisiin intialaisiin höpötyksiin ja kreikkalaisista vatvonnoista vaikkapa 1700-1800-luvun hurjiin spekulatiivisiin saksalaisiin superjudansseihin, niin kaikki kiinnostaa siltä väliltä ja siitä eteenpäinkin. Ja se on mun mielestä erittäin hyvä lähtökohta tuommoiselle hunttaamiselle eli kirjojen metsästykselle, koska silloin kohteiden kirjo on laaja, mitä voi haaviin tarttua. Sarjassa olisi tarkoitus olla jatkossa myöskin sellaista kuvamateriaalia, missä ollaan niin sanotusti itse teossa, eli erinäisissä puodeissa niitä hyllyjä kolppaamassa ja pölysiä hyllyn alusia katsomassa, josko sinnekin joku opus olisi eksynyt. Mutta tämä eka jakso nyt on tämmöinen, että höpöttelen tässä pöydän edessä ja esittelen teille tämän päivän hunttauksia, mitä tarttu mukaan. Ja ensin tänään oli kaksi kohdetta, Kampintorin antikvariaatti Fredrikin kadulla, ja siellä on yleensä ihan hyvää kamaa, hyvin spesiaalikamaakin, vanhoja painoksia ynnä muuta kaikkea, tai no ei nyt mitään huippuvanhoja, mutta kuitenkin semmoisia niin 70-80-luvultakin peräisin olevia tosi spesifejä tutkimuksia sun muita, mutta myyjä on myös hyvin hintatietoinen, eli sieltä ei välttämättä semmoisia megalöytöjä löydä, mutta kuitenkin tänään tuli tehtyä sieltä yksi erinomaisen hyvä löytö. Itsellä on tällä hetkellä kova tarve saada Schillerin klassikko kirjeitä ihmisen esteettisestä kasvatuksesta, jonka itse asiassa on suomeksi kääntänyt toverini Pirkko, mutta hölmönä en häneltä aikanaan ostanut kappaletta suoraan, kun olisi ehkä voinut vähän halvemmallakin saada, ja nyt olisi tarve, ja en haluaisi siitä sitä täyttä hintaa maksaa, niin olen koittanut huntata sitä, joskus saisi vähän halvemmalla. No tänään päästiin hyvin lähelle, mutta ei maaliin, kun löytyi Friedrich Schillerin toinen klassikko-opus, joka on suomennettu naivista ja sentimentaalista runoudesta, Tutkijaliiton opus. Ja uutena hinta muistaakseni about siellä 27 jurkun kieppeillä 10 jurkkua. Erittäin jees hinta uudenveroisesta opuksesta, ei ole mitään alleviivauksia, ei ole mitään, kunto on erinomainen, joten varsinkin senlaisesta kaupasta kuin mitä se Kampintori on yleensä hintatasoltaan ja näin, niin erittäin hyvä löytö tämä. Ja sitten päivän toinen vierailu oli sitten Hagelstamin antikvariaatti siinä samaisella kadulla, mutta vähän etiäpäin. Siellä on yleensä hyvät valikoimat, paljon myös hyvin vanhoja kirjoja 1900-luvun alusta ja jonkun verran jotain muutamia vanhempiakin kirjoja. Valikoimat on laajat, erilaisista eri aihealueita löytyy jokaiseen kiinnostukseen siellä harrasteista filluun ja itse tietysti sitten synnäisistä fillualuetta siellä kovasti. Mutta Hagelstamin iso miinus on se, että hinnat on erittäin korkeat. Esimerkiksi tänään törmäsin siellä Leibnizin opukseen filosofisia tutkielmia, kaudeamuksen julkaisu, 48 euroa käytettynä siellä. Ja itse olen ostanut kyseisen opuksen uutena tarjouksessa 15 jurkulla, joten kyllä siitä vähän huomaa. Paljon kiinnostavia opuksia siellä, joissa hinnat on sen about koko ajan sen about vitosen liian korkeat vähintäänkin. Mutta siitä huolimatta sieltä sitten vähän pölysemmästä nurkkauksesta tein erittäin kiintoisia löytöjä ja hunttasin sieltä peräti kolme opusta. Ensimmäisenä John Deweyn klassikko Art as Experiences Editions. Tää löytyy itseltä suomenkielisenä hyllystä ja itse asiassa mulla ei kyllä monta opusta ole, missä mulla olisi molemmilla tai niin kuin useammalla kielellä sama opus, mä yritän sitä vältellä, mutta tää oli sen verran halpa pokkari editions, että lähti mukaan.
Ja varsinkin kun tästä Duvin suomikäännöksestä, niin olen jotain kritiikkiäkin kuullut. En tiedä, onko kritiikillä perää, mutta nyt kun on molemmat versiot, niin voi sitten katsoa, että millaista se sitten on. Onko siellä jotain epämääräisiä ratkaisuja vai ei, jahka joskus ehtii ja jaksaa, mutta nyt on ainakin opus hyllyssä, jos haluaa. Kunto ei ole mikään häikäisevä. Täällä on alivivauksia paljon hiirenkorvia, eli luettu on ja syynätty on opusta huolella, mutta tämmöisestä vähän vanhemmasta pokkariversiosta niin, ja Hagelstamin yleisen hintatason tuntien, niin 6 jurkkua oli sellainen hinta, minkä kyllä sieti tästä maksaa, ja nyt on se hommattu. Ja muita hunttauksia, mitä sieltä sitten tuli, vielä 2 opusta. Itselleni on hyvin pitkään ollut lainassa eri painos kylläkin, mutta tästä kirjasta The Transformation of Nature in Art by Ananda Kenttis Komarasvamy. Ja tämä on kyllä tällainen kirja, mitä en usko, että liikkuu hyvin paljon niin kuin Suomessa tuommoisissa divraripaikoissa. Eli olin erimmäisen positiivisesti yllättynyt, että tämä löytyy. Ja ennen kuin se oli kattonut hintaa, niin olin melkein päättynyt, että toi lähtee mukaan, mutta vähän Hagelstamin hinnat tietäen, niin pelkäsin, että mikä se on homman nimi. Vaan yllätyin positiivisesti, kun lukee, että 8 jurkkua. Niin lähti kyllä oitis mukaan tämä, ja todella iloinen olin siitä. Komarasvamy usein luetaan niin sanottujen traditionalismin edustajaksi, ja vaikka he on joistain esteettisistä aiheista kirjoittanut, niin Komarasvamy mun tietäkseni heistä ainoa, joka on eksplisiittisesti hyvin vahvasti ihan jopa tällaisista taideteoreettisista aiheista kirjoittanut, ja näkökulma on hyvin mielenkiintoinen, koska hän tuo myös tätä intialaista näkökulmaa tähän ja tuntee kuitenkin myös länsimaisen tradition hyvin, niin erittäin mielenkiintoista luettavaa. Ja sitten vielä ekstra bonuksena sen takana löytyi Komarasvamyn toinen itselleni entuudestaan tuntematon kirja, Christian and Oriental Philosophy of Art. Ja hinta ei ollut tässäkään kuin 7 jurkkua, niin oli pakko napata sen mukaan tämäkin. Ja erittäin kiinnostavaa olosia kirjoituksia. Täällä on kirjoituksia keskiajasta, mikä on joskus sellainen aika, mikä jää vähän katveeseen näissä vatvonnoissa. Ja muutenkin kiinnostavaa olosia juttuja. Niin ehdoton hankinta oli myös tämä. Näille sitten 3:lle yhteishintaa tuli 21 jurkkoa. Ja siitä kun tingittiin sitten se jurkku pois, niin se oli 20 läjä. Erinomaiset hunttaukset tänä päivänä. Ja sitten tuolta palatakseni vielä lopuksi tuohon Kampintorin antikvariaattiin, niin sieltä itse asiassa ei tarvinnut huntata ja sitä omaan pukinkonttiin laittaa, kun se löytyi jo iteltä hyllystä. Ja itse asiassa on tämän kyseisen opuksen tismalleen samasta Kampintorin antikvariaattista ostanut noin 10 vuotta sitten. Ja samassa hyllyssä melkein samalla paikalla oli nyt jälleen tämä opus, eli tämä on niin sanottu Villuhunterin vinkki tälle päivälle. Eli jos olet Helsingin alueella ja kiinnostaa, niin mene hakemaan tämä opus, nimittäin suosittelen erittäin lämmöllä Arthur Danton Taiteen nykyhetki opusta, taidekustantamon, joka taidelehteä myös tekee, niin heidän teos, jossa on kerätty, tähän on koottu Arthur Danton pitkiä esseemäisiä taidekritiikkiä erilaisista olennaisista biennaaleista ja muuten merkittävistä näyttelyistä. Erinomaisesti kirjoitettu ja todella ilo lukea näitä asiantuntevaa tekstiä. Hyvä vatvontaa huomaa, että kirjoittaja osaa myös tai tuntee myös taidefilosofian koukerot hyvin, erittäin lähdyttävä luettava. Lopussa on vielä essee taiteen nykypäivästä ja tämä on siis koottu 90-luvun alkupuolella muistaakseni. Lopussa on essee vielä, missä Danton vatvoo vähän näitä hänelle aika tyypillisiä teemoja taiteen niin sanotusta lopusta ynnä muista, mutta erittäin hyvä suositeltava kirja vuodelta 1991. Ja itse asiassa itse on tästä maksanut 10 jurkkua, nyt se oli mielestäni siellä 7 jurkkua. Eli erittäin suuri suositus sille. Vielä kerran, se on Villuhuntersin vinkki, jos nappaa, niin käy hakemassa. Mutta muuten niin lopetellaan tämä eka jakso tähän. Erittäin jees, fiilikset jäi tästä ja toivotan teille, rakkaat pikkumunapäät, vaan semmoista, että syynätkää niitä hyllyjä, kunnes kohtaamme jälleen.